Hyvää keskiviikkoiltaa. Jalkapallon kotimainen Veikkausliiga käynnistyi tänään 2 ottelulla. Espoossa sarjanousijat FC Honka ja Vaasan Palloseura kävivät tasaväkisen kamppailun kauden ensimmäisistä pisteistä. 3500 katsojaa oli saapunut seuraamaan Hongan debyyttiä pääsarjassa koleasta kevätsäästä huolimatta. Hongan tavoitteena on pelata viihdyttävää jalkapalloa ja siihen pyrittiin heti ensimmäisessä ottelussa. Tässä Hongan Vesa Vasar laukoo kohti maalia, tulosta ei kuitenkaan synny. Honka hallitsi hienoisesti ensimmäistä puoliaikaa, tauolle mentiin lukemissa 0-0. Toisella puoliajalla Vaasan Palloseura piristyy. Toista puoliaikaa oli pelattu vain 2 minuuttia, kun Toni Hahto pääsee kuittaamaan hyvin rakennellun tilanteen ja laukoo Hongan maalivahdin Tuomas Peltosen ohi. Tilanne 1-0 Vaasalle. Honka lähtee armottamaan taka-ajoon. Tasoitus syntyy, kun Vaasan maalivahti Henri Sillanpää lähtee Janne Saarista vastaan. VPS:n puolustus ei ehdi väliin ja pallo liukuu maaliin. Hongalle näin Veikkausliigahistoriansa ensimmäinen maali. Honka pääsee juhlimaan uudelleen, kun 83 minuuttia ottelua on pelattu. Roni Porokara pääsee läpi, tilanne 2-1 Hongalle. Enempää maaleja ei ottelussa nähdä, ottelu siis Hongalle luvuin 2-1.